Tervetuloa mukaan. Meillä on tulevaisuuden hyvinvoinnin kehittäjät -tapahtuma menossa täällä Kajaanin ammattikorkeakoululla ja nyt meillä on esiintymisvuorossa Matias Ronkainen Kainuun liikunta ry:stä ja hän tulee esittelemään meille First Beat hyvinvointianalyysin ja saadaan kenties vaikka taukojumppaakin vielä siihen päälle. Mutta Matias, ole hyvä, ota estradi haltuun. Hyvä, kiitoksia kaikille tästä kutsusta myöskin, että saa tulla puhumaan. Tosiaan Ronkaisen Matias Kainuun liikunnasta ja toimin siellä terveysliikunnan asiantuntijana. Ja pakko muutama sananen aina tämmöisessä tilaisuudessa käyttää myöskin siihen, päätän vaan Päivi seuraava dia sieltä, mainostaa liikunnan aluejärjestöjä, eli Kainuun liikunta on yksi 15 liikunnan aluejärjestöstä ympäri Suomea ja hyvinkin monenlaista toimintaa järjestetään, ei pelkästään tämän hyvinvoinnin tiimoilta, vaan myöskin liikunnan innostamisen ja kehittämisen tiimoilta. Ja urheiluseurat on tietysti meidän yksi iso toimintaympäristö ja he on meidän jäseniä myöskin, niin heille toteutetaan erinäköisiä toimenpiteitä myöskin. Mutta työyhteisöt on myöskin iso osa meidän toiminnan kohtaa. Tuossa vähän lukuja, mitä liikunnan aluejärjestöt ikään kuin on vuonna 2021 toteuttanut. Uusin infografia ei ole vielä valmistunut viime vuoden osalta. Joudun näyttämään vielä 2021 vuoden lukuja. Mutta niin kuin huomataan, niin aika monenlaista eri toimintaa ja aika paljon meidän niin kuin toimintaan sisältyy. Eli hyvin paljon erilaisia koulutuksia ja sparraustilaisuuksia ja tämmöisiä ympäri Suomea on järjestetty ja vajaa 200 000. Kaikki nämä on meidän tapahtumia ja tilaisuuksia osallistunut 2021 vuoden aikana. Tuossa näkyy vielä meidän pääpaikat, eli missä meidän toimistot sijaitsee, mutta tosiaan meidän verkosto on kokonaan Suomen kattava, eli kaikki 15 aluejärjestöä niin kattaa tämän koko Suomen maan aivan tuolta eteläisimmästä Suomesta pohjoiseen Lappiin. Mutta mennään itse tähän hyvinvointiteknologiaan. Teilläkin varmasti hyvin monella niin löytyy jonkinlaista hyvinvointiteknologiaa itseltä käytössä. Voitte nostaa kättä pystyyn. Keneltä löytyy hyvinvointiteknologiaa? Kaikilta löytyy jotakin. Eli siellä voi olla älykelloa, siellä voi olla erilaista sovellusta. On erilaisia hyvinvointia mittaavia laitteita ja muuta kaikkea. Tänä päivänä, mistä minä puhun, niin on nimenomaan hyvinvointianalyysi First Beat. First Beat on suomalainen yritys perustettu 2000-luvun alussa Jyväskylässä ja sieltä liikuntatieteellisestä homma on lähtenyt liikkeelle ja ennen kaikkea tietysti kilpahuippu-urheiluun suunniteltu laite, mutta koko ajan siirtynyt entistä enemmän myöskin tavallisen sukan kuluttajan saataville. Ja tänä päivänä toimii erittäinkin hyvin hyvinvoinnin mittaamisessa niin ihan tavallisella ei-huippu-urheilevalla ihmisellä. Ja tietysti tämän mittarin tarkoitus on tuoda ikään kuin sitä sykeanalyysiä tämmöisen tavallisen ihmisen käyttöön ja hyödyntää sitä siinä omassa hyvinvoinnissa, palautumisessa, jaksamisessa, liikkumisen seuraamisessa. Ja First Beatilla on hyvin laaja verkosto tietysti olemassa. Huippu-urheilun tiimoilta niin isot joukkueet niin NBA:ssä kuin NHL:ssä käyttää tuota First Beatin teknologiaa ja seuraa pelaajien hyvinvointia. Mutta sitten myöskin tätä teknologiaa ja analytiikkaa, mitä nämä laitteet sisältää, niin käyttää myöskin eri toimijat. Eli siellä on Garminia ja siellä on Suuntaa ja Microsoftia ja muita isoja yrityksiä, maailmanlaajuisia yrityksiä. Eli sillä lailla on hyvin kansainvälinen yritys myöskin kyseessä tämä First Beat. Ja tietysti isoja suomalaisia yrityksiä, ketkä hyödyntää myöskin tätä omassa työhyvinvoinnin kehittämisessään ja tarjoaa työntekijöille mahdollisuutta seurata sitä omaa hyvinvointia. Taustalla on hyvinkin paljon erilaisia mittaustuloksia, mistä sitten analytiikkaa on saatu ja sen pohjalta sitten saatu tehtyä tutkimuksia ja hyödynnetty näitä ikään kuin sitten myöskin tämän hyvinvointianalyysin pohjana. Eli siellä on 100 miljardia analysoitua sydämenlyöntiä ja
80 tieteellistä kontrolloitua laboratoriomittausta ja yli 150 vertaisarvioitua tieteellistä julkaisua. Eli hyvin laaja tutkimustyö on taustalla. Se, että itsessään mittari ei vielä, eikä mittaus muuta ihmistä. Meillä omilla valinnoilla on hyvinkin suuri merkitys, ja ne elintavat on tietysti se yksi iso tekijä, mitkä vaikuttaa siihen meidän hyvinvointiin. Me voidaan hyvin paljon itse vaikuttaa nimenomaan näihin elintapoihin. Perimä tietysti vaikuttaa joltakin osin, siihen me ei kaikille pystytä itse vaikuttamaan. On tietysti erilaisia ympäristötekijöitä, sosiaalisia tekijöitä myöskin, mitkä vaikuttaa, mutta näihin elintapoihin me ilman muuta pystytään vaikuttamaan ja niillä voidaan sitä omaa hyvinvointia muokata. Ja tämä tietysti mittaus antaa siihen hyvät lähtimet ikään kuin seurata, että mitä hyviä asioita sieltä omissa elintavoissa on ja missä olisi sitten sitä korjaamisen paikkaa. Palautumisen mittaamiseen tämä toimii erittäinkin hyvin. Tuossa puhuttiin aivoterveydestä, palautumisesta, stressistä jo aiemmin. Ja nyt sitten on ikään kuin työkalu siihen, että millä sitä palautumista saadaan, niin pystytään seuraamaan ja kenties siihen sitten puuttumaan. Unen palautuvuus on myöskin se tärkeä juttu. Moni voi kokea, että nukkuu hyvin, mutta onko se loppupelissään se uni tarpeeksi palauttavaa, niin totuus voi ollakin toinen. Vain noin 1/3 suomalaisista on unen perusteella ikään kuin, tai uni on tarpeeksi palauttavaa, eli hyvin monella olisi nimenomaan kehitettävää sen unen palautuvuudessa. Ja tuo, mikä on monesti saattaa vähän hämmästyttääkin, niin se, että se lauantai on viikon kuormittavin päivä, että se työarki ei välttämättä ole se kaikkein kuormittavin tekijä, vaan sitten viikonloppuna se vapaapäivä voi olla se kaikkein kuormittavin. Että sinne kasaantuu ne kaikki kotiaskareet ja kaikki tehtävät ja se kiire kaikki voi olla nimenomaan sitten siellä kotiaskareissa myös. Eli sekin on myös hyvä huomioida, että myöskin siellä vapaa-ajalla tapahtuu sitä palautumista. Hyvä. Tosiaan hyvin yksinkertaisesta laitteesta tai sillä lailla helposti asennettavasta ja käyttävästä laitteesta on kyse. Tämän näköinen kapistus se kaikki ne on. Molempiin päihin pannaan elektrodit kiinni, jotka vaihdetaan sitten aina vähintään kerran vuorokaudessa. Toimii liimalla ja napataan tonne kiinni. Toinen tulee tänne rintalihaksen yläosaan ja toinen sitten taas tänne sydämen puolelle paljasta ihoa vasten. Ja siellä se paijan sisällä mukavasti sitten ikään kuin kulkee mukaan, ettei se häiritse millään muotoa sitä. Ja 1-5 vuorokautta mittaria pidetään päällä aina kerrallaan. Akkuhan tuossa laitteessa taitaa riittää jopa lähes 2 viikon mittaamiseen, mutta se, että onko se välttämättä niin järkevää koko aikaa mitata, vaan tehdä se ikään kuin se mittausjakso ja analysoida se ja tehdä niitä johtopäätöksiä ja mahdollisia muutoksia sitten sen pohjalta. Ja EKG-mittaukseen perustuu, eli ei haeta niin kuin tämmöistä pulssia tai sykettä, vaan nimenomaan sitä sykevälivaihtelua, mikä nykypäivänä on tietysti se mittaustapana, se kaikkien tarpeen ja saadaan sieltä kautta niitä eri asioita selville. Niin sitä palautumisesta, niin sitä fyysisestä aktiivisuudesta, kuin myöskin sitten siitä levosta ja unesta. Ja mobiilisovellus on kyseessä, eli helposti ladattavissa niin Androidiin kuin Apple-puhelimiin. Ja aikaisemmin tuossa pari vuotta sitten niin oli vielä käytössä ikään kuin semmoinen, että mittari laitettiin rintaan, sitä pidettiin se mittausjakso ja lähetettiin se sitten esimerkiksi sentteriin tai purettiin se erikseen koneella, jonka jälkeen vasta nähtiin sitten se mittaustulokset ja analysoitiin ne. Mutta nykyään sitten on helposti ikään kuin Bluetooth-yhteydellä laite puhelimen kanssa keskustelee keskenään ja nähdään jopa reaaliaikaisesti ikään kuin sitä mittausdataa sitten. Eli ei tarvitse ikään kuin jäädä jännittämään sitä, että no mikä se mun mittaustulos sitten onkaan ja onko se mittaus onnistunut, vaan nähdään suoraan siitä, että jos siellä mittauksessa on kenties jotakin häikkää, niin pystytään reagoimaan siihen. Mittari on vaikka irronnut
jostakin syystä ja pystytään reagoimaan, että no hei, nyt pitää laittaa kiinni tai vaihtaa elektrodit tai muuta. Ja tosiaan antaa semmoista selkeää kuvaa nimenomaan siitä stressin ja palautumisen, unen, liikunnan osalta. Selkeää dataa, mitä voi sitten käyttää niin kuin vaikka sen valmennuksen ohella apuvälineenä, että mikä asioihin puhutaan ja mitkä asiat on tällä hetkellä sitten hyvällä maalla. Ja tosiaan nimenomaan sitä henkilökohtaista dataa. Kyllähän pystytään tekemään myöskin yritysanalyysiä tämän pohjalta ja sanotaan, että jos on joku vähintään 10 hengen yritys, niin sitten on ehkä järkevää lähteä tekemään yritysanalyysiä ja kenties sen pohjalta sitten muutoksia, mitä siellä yrityksessä voidaan tehdä, mutta ennen kaikkea siihen henkilökohtaiseen mittaukseen soveltuu. Ja asiakas täyttää siellä mobiilisovelluksessa päiväkirjaa, eli kirjaa sinne kaikki päivän aikana tehdyt toimenpiteet, mistä hän haluaa ennen kaikkea lisätietoa. Pakollistahan se ei ole, mutta on hyvä tietysti merkata sinne, että milloin on mennyt nukkumaan, milloin on herännyt, milloin on syönyt vaikka aamupalan, milloin on lähtenyt töihin, mitä sen työpäivän aikana on tapahtunut, onko ollut palavereita, onko ollut vaikka jotakin kenties tämmöisiä stressaavampia luentoja, missä sä oot joutunut esittelemään asioita, tai onko ollut joku paine juttu siellä kesken työpäivää, onko se kenties ollut jotakin fyysistä, että sä oot joutunut purkamaan tavaroita tai muuta vastaavaa, jolloin saadaan niin kuin tarkempaa dataa sen työpäivän aikaisesta kuormituksesta. Jos siellä on jotakin taukoja esimerkiksi työpäivän aikana, niin mitä siinä tauolla on tapahtunut tai missä välissä ne on ollut, niin ne on hyvä kirjata sinne ylös. Tietysti myöskin se vapaa-ajan liikkuminen ja tekeminen, niin on hyvä kirjata myöskin sinne päiväkirjaan ylös. Niin se auttaa sitten siinä analysoinnissa, että mitkä asiat siellä on niitä kuormittavia, mitkä niitä on stressaavia, missä välissä tapahtuu sitä palautumista ja mitkä nimenomaan on sulle itselle niitä kaikkein semmoisia palauttavimpia juttuja siellä omassa arjessa. Eli pääpiirteissään hallitaan sitä stressiä. Tämän avulla pystytään sitten nukkumista parantamaan ja osataan liikkua myöskin oikealla tavalla. Urheilijat tietysti haluaa ennen kaikkea katsoa sitä, että onko se palautuminen riittävää siitä fyysisestä rasituksesta. Onko se harjoittelu tarpeeksi johdonmukaista, jotta me voidaan palautua sitten siitä, jotta ollaan taas uuteen kuormitukseen valmiita. Ettei mennä niin kuin ikään kuin sinne ylikunnon puolelle, että kuormitusta tapahtuu liikaa siihen palautumiseen nähden ja sitten kunto vaan laskee koko ajan. Vaan tuosta näkee selkeästi semmoista käppyrää, että mihin suuntaan se oma palautumisen taso on mennyt. Eli onko se palautuminen ollut riittävää sen seurantajakson aikana. Ja joka päivältä saadaan tämän näköinen kuva jo sieltä, eli mitä sen päivän aikana on tapahtunut. Siellä on niitä eri asioita, mitä sä olet kirjannut, vaikka nyt se työn osuus, siellä on ollut palaveria, siellä on ollut ruokataukoa, sitten vapaa-ajalla siellä on ollut koiran ulkoilutusta, juoksulenkkiä, on käyty pelaamassa paadelia, on katsottu elokuvaa, luettu, mitä se ikinä onkaan. Niin tämmöisiä asioita on hyvä sinne kirjata ylös, niin sieltä me nähdään sitten erinäköisillä väreillä tietysti, että mitä siellä päivän aikana on tapahtunut. Siellä saadaan myöskin pisteet sen päivän osalta, mikä sen stressi- ja palautumisen tasapaino on. Eli onko ne balanssissa toisiinsa nähden, onko se fyysinen aktiivisuus riittävää sen vuorokauden aikana ja onko se uni palauttavaa. Ja mitä ne värit sitten tarkoittaa, niin käydään niitä vähän seuraavaksi. Eli se vihreä väri siellä osoittaa sen palautumisen määrän. Tietysti se uniaika olisi hyvä olla mahdollisimman pitkälti vihreitä, jotta sen aikana me palaudutaan, mutta myöskin puhuttiin tänään sitä aivoterveydestä, niitä hyviä katkaisuja siellä päivän aikana olisi tapahtua, että sitä palautumista tapahtuisi pieniäkin jaksoja siellä päivän sisällä. Ja se olisi tietysti se kaikkein huonoin tilanne, että se koko päivä olisi aivan punaista, eli stressiä. Stressiä tietysti täytyy olla, eikä se kaikki stressi missään nimessä ole huonosta, vaan sitä täytyy olla, mutta se, että miten saat sen katkaistua sen stressin,
niin se on se kaiken A ja O. Ja kuinka paljon sitä on, miten korkeat ne palkit sitten sen punaisen osalta on siellä päivän eri hetkinä, niin määrittää myöskin sitä. Ja sitten on sininen väri, se fyysinen aktiivisuus. Onko siellä työpäivän sisällä kenties jotakin fyysistä aktiivisuutta? Käytkö sä vaikka ruokatauolla jossakin kauempana, jotta sä joudut kävelemään, käyttämään omaa fyysistä aktiivisuutta? Vai onko kenties semmoinen työ, että se on fyysisesti rasittava? Sä oot vaikka siistiä ammatissa, joudut tekemään monta tuntia päivässä ihan kuin fyysisesti rasittavaa työtä. Ja sitten tästä saat hyvin tarkan niin kuin analyysin siitä, että mitkä kenties on ne kaikkein kuormittavimmat tekijät siellä työpäivässä, missä voisi sitten lähteä miettimään niitä keventämisen paikkoja. Ja myöskin se, että onko työntekijän fyysinen kunto tarpeeksi riittävää sen työn fyysisiin vaatimuksiin nähden. Ja sitten on tietysti sitä muutakin tilaa siellä, ikään kuin mikä voi näkyä valkoisena, ikään kuin se fyysisen rasituksen palautumisen jälkeen, tai kun laitetta ei voi käyttää suihkussa tai uidessa, niin se otetaan aina pois sen ajaksi, niin se voi näkyä myöskin ikään kuin tyhjänä kohtana. Mutta ettei menisi pelkkään minun paasaamiseen, niin nyt pieni hetki taukoliikuntaa välissä, ennen kuin jatketaan uudestaan minun paasaamisella. Eli esittelen myöskin lyhkäisesti Break Pro taukoliikuntasovelluksen. Hyvin yksinkertainen näppärä tietokoneeseen mobiiliin asennettava sovellus, millä pystyt sitten helposti rytmittämään ja katkaisemaan sitä omaa päivää, ikään kuin sitä työn tekemistä pienimuotoisella liikkumisella. Eli minuutti pari kestävä taukoliikuntajuttu, mikä katkaisee sen sun työn, se pikkusen lisää fyysistä aktiivisuutta ja pystyt helposti sen jälkeen sitten jatkamaan vaikka sitä omaa työtä. Saatte istua, saatte seistä ihan miltä itse se tuntuu parhaalle, mutta se, että siellä Kurosen Sami tai esimerkiksi vaikka noissa mindfulness-jutuissa, niin taitaa Samuli Edelmaa olla äänenä, niin mukavaa kuunneltavaa myöskin sitten senkin puolesta. Hyvä, jatketaan sitten vielä first beatia vähän aikaa. Eli tosiaan puhuin siitä hyödyllisestä ja haitallisesta stressistä ja se, että stressiähän täytyy olla siellä päivän mittaan. Se antaa meille myöskin potkua siihen meidän työn tekemiseen. Ja jos se olisi vain pelkkää vihreätä, pelkkää palautumista, niin välttämättä me ei olisi siinä vaiheessa saatu itsestä kaikkia irti sen työpäivän aikana. Mutta ikään kuin se yhtäjaksoinen stressi, yhtäjaksoinen kuormitus sen työpäivän aikana on myöskin haitallista. Ja siksi se olisi hyvä katkaista aina jollain tapaa lyhyillä palautumishetkillä ja tauoilla, mikä sitten kenenkin kohdalla sitten se oma tapa on, ja se on hyvä löytyä. Eli katkaista vähän sitä yli kierroksilla käymistä siellä kehossa. Eli mittauksesta saat näkymän, miltä se sun päivä näyttää. Tuleeko sieltä tarpeeksi sitä liikuntaa, eli sitä sinistä väriä? Onko sitä fyysistä aktiivisuutta tarpeeksi? Ajoittuuko se vain johonkin tiettyyn ajankohtaan vai tuleeko sitä päivän mittaan useammassa kohti? Onko se stressi ja palautuminen tasapainossa? Eli onko se palautuminen riittävää siihen stressin määrään nähden? Ja sitten myöskin, että mitä se unen aikana tapahtuu, että onko se uni tarpeeksi palauttavaa. Ja näistä jokaista osa-alueesta tulee myöskin pistemäärät. Tyypillisimpiä kuormitustekijöitä tietysti on siellä erinäköisiä asioita, on alkoholi, on erilaiset sairaudet, kipu ja tämmöiset tuleustilat voi ilman muuta lisätä kuormitustekijöitä. Stressi, univaje, heikko fyysinen kunto on hyvinkin tyypillinen kuormitustekijä. Eli se, että mennäänkö me päivän aikana siellä omalla limitillä ikään kuin koko ajan. Kuormitetaan sitä meidän elimistöä, koska se meidän kunto on sen verran heikko siihen työn vaatimukseen nähden. Ja myöskin ikään kuin se hyvä fyysinen kunto auttaa meitä selviämään paremmin myöskin siitä stressistä. Ei siitä fyysisestä kuormituksesta pelkästään, vaan myöskin siitä stressistä. Eli kyllä siitä omasta kunnosta kaikkineen on hyvä pitää erittäinkin hyvää huolta. Onko se meidän liikkuminen kenties liian kevyttä tai jopa liian raskasta? Onko se liian lähellä esimerkiksi vaikka sitä meidän nukkumaan menemistä, joka helposti näkyy siinä, että se palautuminen viivästyy hyvinkin paljon, jos me käydään liikkumaan.
Euroopassa aivan liian lähellä meidän nukkumaan menemistä. Vuorotyö on myös myöskin ongelmallinen, matkustelut, että tulee sitä aikaeroa. On ne stressaavat työasiat, vielä pyöritellään sähköposteja sängyssä mielessäkin ja kenties jopa vastaillaan niihin siellä sängyssä ollessa ja muuta. Eli ne työasiat pyörii aivan liian pitkään ikään kuin mielessä. Tai jotakin muita aktivoivia ärsykkeitä sitten siellä. Mutta hyvin paljon eri kuormitustekijöitä ja niihin on hyvä sitten lähteä puuttumaan ja miettimään eri keinoja. Puhuin siitä heikosta kunnosta ja fyysisesti raskaasta työstä, niin tuossa on esimerkki siitä, että sitä työpäivän aikaista sinistä väriä, fyysistä kuormitusta tapahtuu hyvinkin paljon. Ja sitten se unen aikainen palautuminen ikään kuin on heikompaa sen takia, koska se fyysinen työ on omalle niin kuin fyysiselle kunnolle liian rasittavaa. Eli siksi hänen kohdallaan olisi hyvä lähteä miettimään, että millä sitä fyysistä kuntoa saisi jopa lisättyä. Helpostihan ihminen miettii, että minun työ on niin fyysisesti rasittava, että ei minun tarvitse enää kuntoilla sen jälkeen. Mutta se, että kyllähän se meidän elimistölle olisi paljon edullisempaa, että me oltaisiin paremmassa fyysisessä kunnossa, jotta se työpäivän aikainen fyysinen kuormitus ei olisi niin lähellä sitä meidän maksimitasoa. Eli hyväkuntoisena palautuu paremmin, kun meillä on ikään kuin sitä resurssia siellä olemassa, mistä sitä fyysisessä rasituksessa, jos se kunto heikkenee sen suorituksen aikana, niin kun on fyysisesti hyvässä kunnossa, niin se palautuminen tietysti lähtee nopeammin käyntiin ja nousee paremmin sitten sinne lähtötasolleen takaisin. Tuon mittauksen aikana pystyy tekemään myöskin fyysisen kuntotason testin, eli mitataan niin sanottua maksimihapeuttokykyä. Käydään noin puolen tunnin kävelylenkki suurin piirtein tasaisessa maastossa. Näpätään se sieltä sovelluksesta päälle, että nyt mä lähden tekemään sen kuntotestin, mä käyn kävelylenkin, palaan takaisin ja saan tuloksen selville, mikä mun maksimaalinen hapeuttokyky on. Ja esimerkiksi vaikka sitä maksimihapeuttokykyä pystytään sitten peilaamaan siihen työn fyysisiin rasituksiin. Eli onko se oma kuntotaso riittävä siihen työn rasitukseen näin. Mutta kaikki me ollaan kaikki yksilöitä, ei kaikille sovi kaikki tavat ikään kuin, vaan meidän jokaisen täytyy löytää niistä omasta arjesta tärkeitä asioita, niitä asioita, mitkä tukee sitä meidän hyvinvointia ja parantaa sitä meidän elintapoja ja sitten puuttua niihin asioihin, mitkä ei tällä hetkellä tue sitä omaa hyvinvointia ja lähteä kehittämään niitä. Että ei voi sanoa, että pelkästään vaan nämä asiat kaikkien täytyy tehdä, jotta voidaan paremmin, vaan jokaisen täytyy löytää niitä eri keinoja omasta itsestä. Ja tietysti tämä mittari on hyvä apuväline siihen, että mitä sä löydät sieltä omasta arjesta ja tekemisestä. Kiitoksia Matiakselle tästä esityksestä.